Meikäläinen ja Bigimax 1 teki jotain maailman läpintä. Kertokas mulle kommenteissa, jos jotain kiinnostaa, että onko hän oikea Minilaki. Hänellä on punainen keippi, hänen nimensä on Minilaki, mutta pitäisikö hänellä olla joku ränkki Mindexissä? Hänellä ei muuten ollut. Ja niin kuin ihan oikein toi nimi on kirjoitettu tälleen, mutta onkohan toi joku jännä juttu? Aika, mä haluan tappaa sitä. Stop. Stop. You know is it because you run very much. You know is it. Okay. Hey, dude. Whoa. That was fucking scary. Let's talk. Fuck. Do not clean me up. Okei, täällä on kivinjakka, joka on ihan perseestä. Katsotaan soppa ja mennään. Eikö sillä on puumekkalo? Ei olisi kannattanut. Siis mun vetää tota soppaa. Eikä sen tulla haastamaan. Kiitos housuista, arvostan ja ruokaakin, joten en valita. Mutta joo. Minilaki näyttää olevan hyvin paljon elossa. Ja joo. Mä en ole pitkään aikaan kattonut Minilakia. Että se saattaa olla syy, miksi mä en tiedä. En mä sais miten tähän. Mä voin pahan pelotella ihmisiä tähän. Miksi mä en pysty juosta? Mä oon varmaan vaikuttaa sieltä, koska mulla on Dynamic Foam pois päältä. Mut joo. OMK Minilaki. Mä kuvata. Joo. Toivottavasti taas tykkäätte tähän päin videosta. Jos mä en muistan alussa sanoa, että mä kuvan Hunger Gamesia, niin tervetuloa Hunger Games-videon pariin. Jokainen, joka tykkää, saa oman lehden ja 3 piarua. Ja... Joo, aika randomia, mutta totta. Joten, jos te et halua piaruja tämän postilaatikkoon, niin älkää likätkö. Mutta ihan vaan testatakseen, kannattaa koittaa kuitenkin. Koitetaan likettämään. Silleen niinku... Nuolasta sitä likemattonia kovempaa, kuten sisällä on kakkaikuvat. Jos tälle on isä. Kaikillahan ei ole. Sinänsä surullista, mutta... Ilviti. Oh, kai se on problem. Et. Nyt kaikki Minilaki-fanit on niinku... GF. Kaikki Minilaki-fanit on nyt hirveen suolasi. Esim. Noi jätkät nyt jätti mut rauhaan, joka on tosi hyvä. Tavallaan. Kuvaaks Minilaki? Se kuoli. Moi. Hevosen poika. Okay. Jos toi varaamakombots ei olisi noin iso uhka niinku sille cleanupille, niin niinku mä fightaisin ton. Mut kun mä vähän pelottaa, että toi tulee koko ajan cleanaa. Ja mä en nauti siitä yhtään, koska toi on oikeesti hyvä pelaamaan. Sen ei tarvitsisi edes cleanata mua, se sais mut kai, et sieltä tapahtuu. Siellä se vetää kuitenkin. Hyvä. Piti vaan katsoa, että se jää nyt tuohon oven pielle tappaamaan. Jets. Hirveen niinku jotain, en myös muista. En pitää sanoa, mut anyway, hirveen jotain ja hirveen paska on hyvä. Onks hevosen poika elossa? On. Hevospoika. Mä luin oikeesti hevosen poika. Sori. Sori hänelle. 8224 jotain. En mä osaa koordinaatteja. Ens vaivoin yrittää. Tota noin. Kuitenkin voin kuunnella. Ne ei siis tule tonne. Tule tänne jonnekin. Ihan varma. Siellä vetää joku ainakin. Joka on hyvä sillään. Käänny. Se käänty hyvä. Tosi hyvä. Että se ei tule tänne, koska mä en halua paittaa sitä, koska se on liian hyvä. Verrattuna minuun. Joo.
Siellä joku ottaa aika lailla Borderista damagea. En tiedä kuinka paljon, mutta näyttää sattuvan aika paljon kuitenkin. Otan tosta Stonesword ihan vasiksi, että mä voin käydä enchanttaa sen sitten. Tälleen. Miten tätä ei pääse mitenkään muuten pois kuin tästä. Tossa on toi jätkä kyllä vielä. Kuten ihan nais, että tultiin tänne. Ai se on Brawler, fuck. Mä haluan kuitenkin tapella. Joten ihan sama, vaikka se on Brawler. Brawler, mutta tohon suihin kun lähtee sen, niin ollaan tasoissa. Ei kyllä todellakaan, mä oon täysissä HP:ssä, et. Ja jos sä oot nyt, fuck. Koska mä oon kuollut siinä. Sulla on Rodi, sulla on Brawler ja sulla on kivimiekka. Ja sulla on paremmat armat. Ne ei sovi yhteen, kun sä paittaat mua vastaan. Koska mä en nauti niistä asioista. Don't be a fucking Brawler runner. Brawler runner. Nice! Tosi GF. Tosi GF. Nyt pitää vähän chiikailla, ettei kummempa cleanaa mistään. Vähän kuumottaa sen valilma kombots, koska se on oikeesti hyvä pelaa tälleen, mut. Joo. Siis niinku, ei mä pelottaa se vaan niin paljon. Ei silleen mä välttämättä haluaisin edes voittaa tätä peliä, mutta koska mä haluan kuitenkin voittaa tämän pelin, koska tää peli on ollut niin mahtava, että niinku jos mä kusentan, niin tää ärsyttää. Eikä silleen, että mä vois uppaa tätä, vaikka mä kusisin tänne, mutta se olisi silti aika perseestä. In my opinion. Minun mielestäni. No se on tossa midissä. Vähän kuumottelee, mutta. Paska. Älkää. Nice. Vadelmakombotsu äijä. Vadelmakombotsu niin äijä. Äijä. Nice. Tosi nice. Missä on ihmisiä? Siellä. Mä menen cleanaan nää, sori. Sori vadelma. Mä en kyllä usko, että sä oot kovin lovi, mutta mä boostaan sun. Mä kouvittiin olla. Syödä äkkiä. Vadelma, minne sä menit? Vadelma. Where is you? Oh my god, don't die! Älä! Vadelma, ei! Hevospoika, mene pois. Mä haluan pelastaa Vadelman. Missä Vadelma on? Missä hän on? Älä kuole! Voi! Mä koitan pelastaa sut. Mistä? Okei, se pääs pakoon jotenkin. Okei, hyvä, sillä. Se on huono mulle. Sinänsä kyllä. Okei, tää on seuraava loppupeli, niinku pelkkää cleanuppia käytännössä, ainakin mun osalta, mä cleanaan vaan. Jos tää nyt fanfaittais tää varallama. Please 1v1 me. Please. Just please. Oh my god, me ollaan midissä ja mulla onkaan vähän. En nauti. Okei, mä annan sen mennä. Tää hevosen paska nyt laittaa, että se tulee cleanaa, mut ei ole todellakaan hyvä asia. Oh god! Mä inhoan suplia just tämän takia. Mä en oo koskaan tykännyt siitä, kun suplidroppi tulee silloin, kun mä kuvaan. Mutta niinku, please, let me win. Kuvaan. Rip minä, aikues. Ja sieltä tulee hevosen paska cleanaa, eikö tappaa mut suoraan sellaista. En nauti. Perkele hevosen paska. On mä kyllä reilu ihminen hevosen paska. XT. Mekajol. Mä haluan tappaa Vadelman. Koska niinku muista ei oo mitään ongelmaa. Mut Vadelma. Nice. Tosi hito nice. Mikä miekkä sillä oli?
Timantti. Onks se tosissas? Sillä oli timanttimiekka ja me tapoin se. Wow. Kautta MSG Vadel. Onks toi game kun on? Vadel ma kombots surkleani. Ah, goddammit, mun pitää etsiä se käsin just näin. Koska mä en halua etsiä niinku, ihan sama. Mä voin sanoa näin niinku videolla, anteeksi Karelma, kun kliinasin sinut. Koska sulla oli niin hyvää kamaa, että niinku en mä ois pärjännyt sulle muuta. Ja mä en pärjää näillekään tyyli. Kamaa, näitä on kaksi jätkää nää mun voiton tiellä. Jotka ei kumpakaan kyllä sitä voittoa mulle vie. Good fight. Okei, okay, täällä on vähän parempaa kamaa. X iha. Lol, toi oli aika etspeli. Silleen, mut joo. Toivottavasti tykkäsit yhtään tämän päivän videosta. Me nähtiin tänään minilaki, me nähtiin tänään vaivamakombot saman pelin aikana. Tää oli oikeesti ihan mahtava peli. Ja niinkun... Mulla ei oikeastaan ollut muuta tälle videolle. Katsotaan vielä monta tappua me saatiin ja tälleen. Niinku... 9 tappua. Katsotaan vielä, onko vadelmakombot sun äppässä. Pitäis olla. Uskoin. Ei ole. Mutta mä etin sen jotenkin käsiin ja pyydän siltä anteeksi Kliinupista. Ja tälleen. En tiedä, onko hän äppässä vai lähtikö hän. Mutta ihan sama. Kiitos kun katsoitte videon, jättäkää ihmeessä tykkäys, muistakaa te saatte lehden, jos te tykkäätte, ja hei mulla oikeastaan ollut muuta, se olisi seuraava video asti, ciao!